Eli tosissaan tänään on Efesolaiskirje meillä käsiteltävänä ja tämä on vaikea nyt sanoa, mikä Raamatussa on yksi mahtavimmista kirjeistä, koska kaikki ne on hyvin mahtavia, mutta tämä nyt on yksi mahtavimmista kirjeistä Raamatussa ehdottomasti. Efesolaiskirje. Siihen sisältyy paljon rikkauksia, siihen sisältyy valtavan paljon aarteita, joita nyt tämän kevään aikana, jos Jumala suo, niin päästään sitten tarkemmin katsomaan ja tänään päästään jo ensimmäistä lukua tarkastelemaan. Ja nyt lähtökohtaisesti mulla on ollut ajatus käydä noin luku per kerta. Meillä on siis 6 kertaa ja mä oon ajatellut käydä noin 1 luvun per kerta ihan vaan sen takia, että se jaottuu sitten sopiviin osiin tämä kirje. Ja luonnollisesti mä itse en voi kaikkea käydä, haluaisin käydä tarkemminkin läpi, mitä voin, mutta ajan puutteesta mä aina valitsen ne kustakin luvusta tai kappaleesta, minkä nyt valitsenkaan, ne, mitä itse koen tärkeäksi ja mitä koen, että Jumala haluaa seurakunnalle puhua. Mutta toivon, että kaikki teistä vois käydä tätä kirjettä läpi, että lukisitte tämän kirjan vaikka kertalleen läpi aina ennen tätä joka kuun keskiviikkoa tai ainakin seuraavan luvun. Jotta Jumala voisi avata teille niitä asioita, mitä mä en sitten täällä, mihin mä en, mitkä kenties mulle ei ole avautunut ja mitä mä en ylipäätänsäkään täällä sitten käsittele. Ja mä lähden liikkeelle nyt niin, että mä lukasen tämän ensimmäisen luvun kokonaisuudessaan, jonka jälkeen mä sitten pureudun vähän tarkemmin niin avainkohtiin, mitä mä haluan tänään teidän kanssa jakaa. Eli ensimmäinen luku. Paavali, Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli, Efesoksessa oleville pyhille ja uskoville Kristuksessa Jeesuksessa. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselle. Eli ensimmäinen luku. Paavali, Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli, Efesoksessa oleville pyhille ja uskoville Kristuksessa Jeesuksessa. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Rakkaudessaan hän jo edeltä määräsi meidät yhteyteensä omiksi lapsikseen Jeesuksen Kristuksen kautta oman hyvän tahtonsa mukaan, armonsa kirkkauden ylistykseksi. Tämän armon hän on lahjoittanut meille siinä rakastetussa, jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Tätä armoa hän on antanut meille runsain määrin ja suonut meille kaikkia viisautta ja ymmärrystä. Hän on ilmoittanut meille tahtonsa salaisuuden siitä armotaloudesta, jonka hän oli suunnitellut ja nähnyt hyväksi toteuttaa aikojen täyttyessä. Hän oli yhdistävä Kristuksessa yhdeksi kaiken, mitä on taivaissa ja maan päällä. Kristuksessa me olemme saaneet perintöosan, niin kuin meistä oli ennalta määrätty hänen suunnitelmassaan. Hänen, joka vaikuttaa kaiken oman tahtonsa ja päätöksensä mukaan, että me, jotka olemme jo ennalta panneet toivomme Kristukseen, eläisimme Jumalan kirkkauden ylistykseksi. Hänessä on teihinkin, sitten kun olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin ja uskoneet sen, pantu sinetiksi luvattu pyhä henki, joka on meidän perintömme vakuutena hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa ylistykseksi. Sen vuoksi saatuani kuulla uskostanne Herraan Jeesukseen ja rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan, en lakkaa kiittämästä Jumalaa teistä muistaessani teitä rukouksissani. Minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan ja valaisisi teidän sydämenne silmät, jotta tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut, miten suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään ja miten äärettömän suuri on hänen voimansa meitä kohtaan, jotka uskomme, hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Tällä voimallaan hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelleen taivaallisissa,
ylemmäksi kaikkea hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herruutta ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä, hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Aamen. Ja mä lyhyesti vielä rukoilen ennen kuin mä menen tähän sanaan. Kiitos rakas taivaan Isä siitä, että me todella saadaan tänään olla sun sanan äärellä. Ja mä haluan kiittää kaikista meistä, jotka sä oot tänään tänne paikalle tuonut. Ja mä haluan kiittää sun suuresta armosta ja laupeudesta, jota sä oot meille osoittanut. Ja mä pyydän Herra, että sä antaisit mulle tänään oikeat sanat puhua ja ennen kaikkea tuoda sen oleellisen ja jättää pois kaikki, mikä ei ole oleellista, Herra. Anna mulle nöyrä sydän tähän. Aamen. Okei, eli te olette saanut noi Hannu jako teille mun muistiinpanot, mitkä tein tästä. Ja ensin ajattelin hyvin lyhyesti ja pääpiirteittäin käydä läpi nyt historiallista kontekstia tai historiallista tilannetta, eli Korintin seura, ei kun Efeson seurakunta, anteeksi. Ja kun me lähdetään ylipäätänsäkin lukemaan mitä tahansa Uuden testamentin kirjeistä, jotka on suunnattu tietyille seurakunnille, oli sitten Efesos tai Filippi tai Tessalonika tai joku muu, niin puhutaan nyt siis Rooman valtakunnassa olevista seurakunnista. Ja yleisesti ottaen voidaan siis nähdä, että Rooman valtakunta, joka oli siis, monet teistä saattaa tietääkin, oli hyvin luopunut, jos nyt näin voi sanoa, siis moraalisesti täysin rappiotilassa. Ja Rooman valtakunta ei eronnut loppupeleissä hirveästi meidän oman aikamme erityisesti länsimaisista yhteiskunnista. Eli siellä siis yleisesti ottaen se, mikä, kun puhun Rooman valtakunnasta, niin tarkoitan sitä, että kaikki, jotka oli tämän valtakunnan alueella, suurkaupungit erityisesti, niin kuin esimerkiksi Efeso, niin niillä kaikilla on ne tietyt samat yhteispiirteet. Eli esimerkiksi moraalinen rappio, seksuaalinen perversio, erilaiset asiat, jotka oli vallannut koko kreikkalais-roomalaisen kulttuurin. Ja sitten niin kuin meilläkin täällä länsimaissa, niin suurissa kaupungissa kaikissa on sitten vähän niin kuin omat erityispiirteensä. Toisissa ollaan menty pidemmälle jumalattomuudessa, toisissa ei olla menty niin pitkälle. Mutta lähtökohta on se, että kun me katsomme meidän omaa aikaamme, erityisesti länsimaista kulttuuria, me näemme, että nyt koko ajan siis esimerkiksi homoseksuaalisuuden korostaminen ja tämmöiset niin kuin seksuaalinen perversio, se on koko aika enemmän ja enemmän rehottaa ja siihen rohkaistaan. Ja meilläkin vaimon kanssa niin ollaan siinä tilanteessa, että meilläkin on pieni poika ja ollaan mietitty niin, että mihin kouluun me enää uskalletaan edes laittaa meidän vaimoa. Koska itse olen ollut esimerkiksi ala-asteella pari vuotta toiminut sijaisena ja tiedän, miten siis karmeeta se lapsille syötettävä opetus, ei tietenkään kaikki, mutta se moraalittomuus ja kaikki se, mikä vaan yllyttää lapsia kaikkeen jumalattomuuteen, niin se on todella vahvaa. No niin, eli siis tiivistetysti, kun me menemme Efesoon, niin tilanne on hyvin samanlainen kuin mitä meillä tänä päivänä täällä esimerkiksi Suomessa on. Ja Efeso sijaitsi siis nykyisen Turkin länsirannikolla. Ja jos osaat paikallistaa Turkin kartalta ja hahmottaa suunnilleen Turkin alueen siellä, niin jos pilkot sen neljään osaan, niin se kaikkein läntisin osa tämän Turkin alueesta oli niin kutsuttu Aasian maakunta, eli se oli Rooman valtakunnan Aasian provinssi. Ja tässä Aasian provinssissa, eli hallintoalueella, sijaitsi myös Efeson seurakunta. Ja siellä myös sijaitsi esimerkiksi kaikki seitsemän seurakuntaa, josta Johannes kirjoittaa tässä ilmestyskirjassa, kirjoitetaan seitsemälle seurakunnalle, jotka sijaitsi kaikki tässä samassa Aasian maakunnalla. Ja näin ollen siis me ollaan nyt kristinuskon alkulähteillä ja siellä, missä
koko kristinusko vaikutti ensimmäisellä tai niin kuin ensimmäisiä kertoja. Efesos oli satamakaupunki, se oli kaupankäynnin keskus, eli tarkoittaa sitä, että sinne koko aika ihmisiä tuli ja meni ja ihmisiä kävi töissä, mikä tarkoittaa myös sitä, että siellä tietenkin sitten erilaiset kulttuurit, erilaiset uskonnot ja niin hyvässä kuin pahassa, niin ihmiset toi sitten sinne aina mukanaan, ties mitä. Kaupungissa oli teatteri, niin kuin monissa roomalaisissa, kreikkalais-roomalaisissa kaupungeissa. Ja nämä teatterit on mun mielestä mielenkiintoisia, koska sinne mahtui 25 000 noin, tai vähintään 25 000 katsojaa. Ja esimerkiksi Hartwall-areenalle mahtuu 13 000 suunnilleen, kun se on täynnä. Niin voitte siitä saada pienen kontekstin, että miten suuria nämä teatterit oli. Ja mikä tämäkin kertoo meille siitä, että mitä Efesossa palvottiin. Siellä ylistettiin taidetta, kulttuuria, näytelmiä. Ihmisille annettiin leipää ja sirkushuvia, ja ne pidettiin tyytyväisenä. Ja nyt meillä on siis tässä kaupungissa, jossa myös sijaitsi myös Artemin temppeli, eli yksi sen ajan 7 maailman ihmeestä, eli yksi epäjumalan palvelunnan keskuksista, niin tähän kaupunkiin Jumala synnytti seurakuntansa. Paavali teki 3 lähetysmatkaa, niin kuin varmasti monet teistä tietää. Ja toisella lähetysmatkallaan meille kerrotaan apostolien teossa luvussa 16, jakeessa 6, että, ja mielenkiintoista kyllä, että Pyhä Henki esti Paavalia julistamasta Aasiassa. Eli siis juuri siellä, missä esimerkiksi Efeson seurakunta sijaitsi. Ja nyt sen takia Paavali, itse ainakin tulkitsen niin, että kun meille apostolien teossa luvussa 18 kerrotaan, että Paavali kävi vain lyhyellä vierailulla Efesossa, niin itse tulkitsen, että syy on varmasti ollut se, että Pyhä Henki esti häntä julistamassa Aasiassa. Ja sitten 3. lähetysmatkalla Paavali viettää paljonkin aikaa Efesoksessa. Ja voisi täältä, jos teillä on Raamattu, niin kääntää luvun 18 ja 19 apostolien teoista. Eli nämä on ne luvut, erityisesti nyt 19, missä Paavali on siis 3. lähetysmatkalla, ja hän on nyt mennyt Efeson kaupunkiin, ja siellä myös syntyy sitten todennäköisimmin seurakunta juuri tällä 3. lähetysmatkalla. Ja meille sanotaan täällä muun muassa tällä seuraavasti. Paavali meni synagogaan, ja kesä 8:19-8. Paavali meni synagogaan, ja 3 kuukauden aikana hän puhui rohkeasti ja keskusteli vetoavasti Jumalan valtakunnasta. Mutta kun muutamat paaduttivat itsensä, eivätkä uskoneet, vaan puhuivat pahaa Herran tiestä, kansan edessä hän meni pois heidän luotaan, erotti opetuslapset heistä ja keskusteli joka päivä Tyrannoksen koulussa. Tätä kesti 2 vuotta niin, että kaikki Aasian asukkaat, sekä juutalaiset että kreikkalaiset, saivat kuulla Herran sanan. Ja mikä tässä on mielenkiintoista on se, että Jumala valitsi Efeson kaupungin, siellä tietyn koulun, jossa hän avasi Paavalle 2 vuoden ajaksi oven opettaa Jumalan sanaa ja julistaa evankeliumia. Ja nyt kun me olemme tämmöisessä monikulttuurissa kaupungissa, ihmiset tulee sisään, lähtee ulos ja vie sitten kaikkia mukanaan ympäri maailmaa, niin juuri tällaisessa paikassa ja tämmöisen paikan kautta sitten evankeliumikin lähti menemään eteenpäin ja koko Aasian maakunta sai kuulla evankeliumia. Ja riitti, että Paavali oli vain yhdessä paikassa. Paavali oli yhdessä paikassa. Ihmisiä tuli, kuunteli ja lähti ja vei sanaa muualle. No niin, eli hieman tässä nyt karrikoidusti vähän kontekstia Efeson seurakunnalle. Efesolaiskirjeessä, niin kuin monissa muissakin Paavalin kirjeissä, niin se sisältää, sen voi jakaa 2 eri osaan. Voidaan jakaa Paavalin kirjeet, tai ainakin efesolaiskirje, teoreettiseen osaan ja sitten käytännölliseen osaan. Eli usein kun Paavali, jos luet esimerkiksi roomalaiskirjettä tai muita Paavalin kirjeitä, nyt efesolaiskirjettä, niin sieltä voi huomata semmoisen tietyn kaavan, että Paavali ensin lähtee teoreettisesti kertomaan koko evankeliumin
välttämättä koko, mutta evankeliumin ydin sisältöä. Paavali lähtee ikään kuin kertaamaan meidän uskomme perustaa ja kaikkia niitä aarteita, jota Kristuksessa on. Ja sen jälkeen Paavali lähtee käytännön osuuteen, jossa hän siis ikään kuin lähtee nyt siirtyy siihen, että ja näin tämän meidän uskomme ja evankeliumin tulee näkyä meidän elämässä. Ja samalla lailla Efesolaiskirjassa ensimmäiset 3 lukua on hyvin teoreettista, jonka jälkeen 4. luvusta meillä alkaa käytännöllinen osuus, jossa Paavali sitten näyttää meille, miten sen, mitä me kuullaan teoriassa, tulisi näkymään elämässä. Tämä on esimerkiksi hyvin erilainen tapa kuin vaikka Jaakobilla. Jos luette Jaakobin kirjeet, on joskus kuullut semmoisen erittäin osuvan vertauksen siitä, että jos apostoli Paavali oli kuin arkkitehti, se piirteli hienot asiat ja teki kauniita kuvia, niin Jaakob otti härkää sarvista kiinni. Eli siis Jaakob oli sitten vaikka rakennusmies. Hän otti härkää sarvista kiinni ja se ei sen enempää ruvennut teologisia asioita piirtelemään. Mutta kumpiakin tarvitaan. Ja vielä nyt haluan tähän sen verran painottaa, että missään tapauksessa Paavali ei jätä käytäntöä väliin missään. Paavali kirjoitti tämän kirjeen myös vankilassa. Se käy jakeesta 3:1 ja 4:1, eli luvusta 3 jakeesta 1 käy ilmi. Ja jakeesta 4, luvusta 4 jakeesta 1 meille sanotaan, minä, joka olen vankina Herran vuoksi, kehotan teitä siis vaeltamaan saamanne kutsun arvoisesti. Ja meille kerrotaan apostolien teoissa 2 pidempää vankilajaksoa, joissa Paavali oli siellä Kesareassa tutkintovankilassa, josta hänet sitten siirrettiin Roomaan, jossa hän sielläkin oli sitten vankilassa tosin omassa kodissa. Ja todennäköisesti jommassa kummassa näistä paikoista ja näiden vankeusaikoina Paavali sitten kirjoitti myös Efesolaiskirjeen, mikä sijoittuu sinne Palttirallaan 50-luvun loppupuolelle, JKR. No niin, ensimmäinen jae, nyt itse tekstiin. Paavali, Jumalan tahdosta, Kristuksen Jeesuksen apostoli. Efesoksessa oleville pyhille ja uskoville Kristuksessa Jeesuksessa. Nyt ensimmäinen asia, minkä mä haluan nostaa tästä tekstistä, on se, että Paavali kirjoittaa pyhille, siis uskoville. Ja kun Paavali kirjoittaa pyhille, niin se tarkoittaa sitä, että Jumala haluaa sanoa sanansa seurakunnalle ja siis nimenomaan meille, jotka uskomme, ei niille, jotka eivät usko. Toki hänellekin on sanansa sanottavana Jumalalla, mutta kun Jumala puhuu seurakunnalle, niin hän puhuu meille, jotka uskomme. Ja nyt Paavali sanoo Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli Efesoksessa oleville pyhille. Ja tähän ensimmäiseen jakeeseen sisältyy mun mielestä yksi todella tärkeä ja semmoinen asia, mitä harvemmin meillä tulee miettiä tai tullaan miettineeksi, ja mistä musta itsestä tuntuu oman kokemukseni mukaan, että me ei välttämättä aina seurakunnissa ymmärretä, mitä se tarkoittaa, kun Paavali sanoo, että hän on Jeesuksen Kristuksen apostoli. Kreikan kielen sana apostolos tarkoittaa siis yksinkertaisesti lähettilästä tai sanansaattajaa. Eli Paavali on siis jonkun lähettiläs, jonkun sanansaattaja, ja hän ilmaisee, että hän on Kristuksen sanansaattaja. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun Paavali kirjoittaa meille ja Efeson seurakunnalle, niin hän esiintyy Jeesuksen täydellä arvovallalla. Kun hän sanoo, hän puhuu Jeesuksen sanan, ja hän oli myös tilivelvollinen Jeesukselle siitä, sitten, että miten hän meille puhui, miten hän puhui seurakunnalle. Ja paras tapa tai yksi hyvä tapa kuvata raamatullisesti sitä, mitä tarkoittaa apostoli, löytyy 5. Mooseksen kirjasta luvusta 18. Mä haluan avata teille vähän sitä, mitä raamatullinen apostolisuus tarkoittaa ja mitä erityisesti nyt kun on 3 apostoliutta Raamatussa.
meillä löytyy ensinnäkin hebrealaiskirjassa sanotaan seuraavasti. Luvussa 3 ja jakeessa 1. Meille sanotaan sen vuoksi pyhät veljet. Te, jotka olette osallisia taivaallisesta kutsusta, kiinnittäkää mielenne tunnustuksemme apostoliin ja ylipappiin Jeesukseen. Eli nyt 3 Raamatussa esiintyvästä apostolista ensimmäinen on Jeesus. Eli Jeesus oli apostoli. Hän oli siis sanansaattaja ja lähettiläs, joka tuli Jumalan toimesta. Hän oli Jumalan sanansaattaja, Jumalan lähettiläs. Ja nyt 5 Mooseksen kirjassa luvussa 18 meille sanotaan näin. Tässä on siis ennustus Messiaasta. Ennustus Israelin luvatusta Messiaasta jakeesta 17 eteenpäin. Silloin Herra sanoi minulle, eli 5 Mooseksen kirja 18:17. Silloin Herra sanoi minulle, he ovat puhuneet oikein, siis israelaiset. Minä annan nousta heille sinun kaltaisesi, eli Mooseksen kaltaisen profeetan, heidän veljensä keskuudesta, ja panen sanani hänen suuhunsa. Hän puhuu heille kaiken, mitä minä käsken hänen puhua. Huomatkaa, mitä isä käskee pojan puhua. Ja jokaisen, joka ei kuule minun sanojani, jotka hän puhuu minun nimessäni, minä vaadin tilille. Ja nyt otetaan tähän rinnakkaistekstiksi Johanneksen evankeliumista. Sieltä luku 12 ja jae 49. Eli Johannes 12:49. Jeesus sanoo, sillä en minä ole puhunut omia ajatuksiani. Isä, joka on minut lähettänyt, on antanut minulle käskyn, mitä minun on sanottava ja mitä puhuttava. Eli huomaatteko, tätä tarkoittaa olla apostoli. Jumala antoi sanat Jeesuksen suuhun ja sanoi, mene maailmaan, puhun nämä. Joka uskoo, saa ikuisen elämän, joka ei usko, se on jo tuomittu. Eli nyt tätä, siis kun me lähdemme sitten katsomaan toista apostolien genreä Raamatussa, haluan mennä nyt sitten Luukkaan evankeliumiin. Ja lukuun 6, jakeeseen 13. Eli luku 6 ja 13, mä luen tuosta 12 ja kestää eteenpäin. Kerran niihin aikoihin Jeesus lähti vuorelle rukoilemaan ja vietti siellä koko yön rukoille Jumalaa. Päivän tultua hän kutsui opetuslapsensa luokseen ja valitsi heistä 12, joille hän antoi apostolin nimen. Eli nyt meillä on nyt, siis sekä että Jeesus on apostoli, niin meillä on myös nyt 12 Jeesuksen opetuslasta, joille Jeesus antoi erityisen apostolin nimen ja viran. Mikä tarkoittaa siis sitä, että nyt he ovat ensinnäkin ison aan apostoleja. Meillä ei ole tänä päivänä enää seurakunnassa, meillä ei ole ison aan apostoleja. Meillä on kyllä apostolisen armoituksen ja apostoleja, mutta ei enää samanlaisia kuin nämä 12. Joille esimerkiksi annettiin valta kirjoittaa Jumalan sanaa, mikä meillä on tänä päivänäkin jäänyt tänne. Mutta siis Jeesus valtuutti hänen 12 apostolia ja myöhemmin sitten Paavalin viemään pakanoille sanaa. Hän valtuutti ja käski heidät puhumaan hänen sanaansa. Ja näin kun siis Paavali sanoo efesolaisille, että hän on Kristuksen Jeesuksen apostoli. Se todella tarkoittaa sitä, että se sana, minkä hän puhuu, tulee Herralta. Se ei tule ihmiseltä. Ja hän puhuu Jeesuksen täydellä valtuutuksella ja oikeudella meille Jumalan sanaa. Ja minkä takia mä ajattelen, että usein meillä on tämä jäänyt vähän ehkä vähemmälle huomiolle, johtuu siitä, että harvoin seurakunnassa noudatetaan sitä, mitä apostolit käski tehdä. Ihan vain yksinkertaisesti siitä syystä. Ja jos me noudatamme sitä, mitä apostolit sanoi,
me noudatamme Herran Jeesuksen käskyjä. Mä haluan ottaa yhden esimerkin teille siitä, mitä alkuseurakunnassa tapahtuu apostolien teoista luvusta 2. Eli apostolien teot luku 2, jakeesta 41 eteenpäin. Oli meinaan 4 asiaa, mitä alkuseurakunnassa tehtiin ja missä, mitä siellä erityisesti harjoitettiin. Eli tässä nyt kerrotaan meille alkuseurakunnan synnystä. Ne, jotka ottivat Pietarin sanat vastaan, kastettiin ja uskovien joukkoon tuli sinä päivänä lisää noin 3000 henkeä. Ja nyt huomatkaa 4 asiaa, josta ensimmäinen. He pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Ensimmäinen asia, mikä meille kerrotaan, he pysyivät apostolien opetuksessa. Tässä ei sanota, että he pysyivät Jeesuksen opetuksessa, vaan apostolien, koska Jeesus valtuutti hänen apostolinsa, 12 apostolia, viemään hänen sanan, järjestämään seurakunnan hänen tahtonsa mukaisesti. No niin, halusin tähän käyttää hieman aikaa ihan vaan sen takia, että me ymmärrettäisiin, kun me lähdetään lukemaan Uuden testamentin kirjeitä ja apostolien kirjeitä, että ne todella ovat Jumalan sanaa. Ja sen tähden ainakaan itse en uskalla niistä mitään jättää pois enkä mitään lisätä. Ja Herra varjelkoon minua niin tekemästä. Ja jos teen, niin toivon, että sanotte minulle siitä. No niin, jakeet 4-6. Meille sanotaan näin. Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Rakkaudessaan hän jo edeltä määräsi meidät yhteyteensä omiksi lapsikseen Jeesuksen Kristuksen kautta oman hyvän tahtonsa mukaan. Nyt me ollaan yhden, ehkä varmasti, jos ei nyt eniten, niin todella paljon kiistaa aiheuttaneen ja aiheuttaneiden jakeiden äärelle, jossa puhutaan siis ennalta valitsemisesta ja ennalta määräämisestä. Ja tässä sanotaan, että me, jotka uskomme, jotka tänä päivänä täällä olemme uskossa Jeesukseen ja luotamme häneen, niin meidät on ennen maailman perustamista valittu Kristuksessa olemaan nuhteettomia hänen edessään. Ja vielä Paavali jatkaa, että rakkaudessaan hän jo edeltä määräsi meidät yhteyteensä omiksen lapsikseen, Jeesuksen Kristuksen kautta, oman hyvän tahtonsa mukaan. Ja mä haluan lähteä avaamaan hieman näitä jakeita nyt yhden Raamatun tulkintatyökalun avulla, joka löytyy Kolossalaiskirjeestä. Kolossalaiskirjeestä luvusta 3, jakeet 9-10. Koska mä uskon, että näiden jakeiden kautta me saadaan vähän lisää ymmärrystä siitä, että mitä tarkoittaa edeltä määrääminen. Eli Kolossalaiskirje luku 3, jakeet 9-10. Älkää puhuko valhetta toisiltanne, olettehan riisuneet pois vanhan ihmisen tekoineen. Ja nyt huomaa. Ja pukeutuneet uuteen, siis uuteen ihmiseen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Eli nyt me, jotka ollaan Kristuksessa alettu elämään uutta elämää, niin kun me uudistumme tiedossa, niin se tapahtuu Jumalan kuvan mukaan. Se ei tapahdu siis tämän maailman tietokirjojen mukaan, ei teologian opuksien mukaan. Se ei tapahdu tämän maailman kasvatustieteiden mukaan, vaan se tapahtuu Jumalan kuvan mukaan. Kuka meille kirkasti Jumalan kuvan? Jeesus. Jeesus näytti meille, minkälainen on Jumala. Jeesus tuli Jumalan kuvaksi. Ja nyt mä haluan mennä, meillä ei hirveästi ole aikaa, mutta on kuitenkin vähäsen. Ja mä haluan, koska tämä menee myös nyt kolminaisuuteen, niin mä haluan mennä ensimmäiseen Mooseksen kirjaan ja tarkastella nyt sitä, minkälainen on Raamatun Jumalan kuva. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa
meille sanotaan ensimmäisessä jakeessa. Alussa Jumala loi taivaat ja maan. Ja nyt vanha testamentti on siis kirjoitettu hebrean kielellä, uusi testamentti kreikan kielellä. Ja nyt tässä hebreankielisessä tekstissä, kun meille puhutaan Jumalasta, eli alussa Jumala loi taivaat ja maan, niin siinä käytetään sanaa Elohim. Toista ehkä on kuullut tämän sanan. Ja se Elohim tarkoittaa, niin kuin tässä on hyvin käännetty, Jumala. Mutta mielenkiintoista kyllä tämä sana on monikkomuotoinen sana. Se ei ole yksikkömuotoinen sana, vaan se on monikkomuotoinen ja se on maskuliininen sana. Se on maskuliinin monikkomuotoinen sana. Eli siis teoriassa me voidaan kääntää Jumalat, alussa Jumalat loi taivaat ja maat. Se ei ole siis oikea käännös, koska on vain yksi Jumala, mutta ymmärrätte, että se sana on siellä monikkomuotoinen sana. Ja tällä samalla monikkomuotoisella sanalla aina viitataan Israelin Jumalaa. Ja mä osaan kuvitella, että rabbeilla on ollut tämän kanssa vuosituhansien aikaa, siis juutalaisilla rabbeilla, ongelmia. Ja varmaan saanut päätä miettiä, että miten tämä on mahdollista, koska on kuitenkin vain yksi Jumala. Ja sitten kun mennään viidenteen Mooseksen kirjaan, lukuun 6, jakeeseen 4. Täällä sanotaan näin. Eli viides Mooseksen kirja, luku 6, jae 4. Kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi. Eli tässä tarkennetaan, Herra meidän Elohim on yksi. Eli vaikka te näette, että tämä sana on monikkomuotoinen, Jumala on monikossa, niin minä olen kuitenkin yksi. Ja tästä lähtee raamatullinen Jumala-kuva. Eli meillä on Jumala, joka on yksi, mutta jollain tavalla Jumalassa on kuitenkin enemmän kuin yksi. Ja tämä käy ilmi kaikkialta, missä siis halki raamatun, ja mä haluan seuraavaksi mennä nyt sananlaskuihin. Ja sieltä lukuun 8. Harmi, kun meillä ei ole enempää aikaa, mutta alkaa nyt jo pitäisi alkaa jo lopettelemaan, enkä mä ole vielä puolessa välissäkään. Musta tuntuu, että tässä käy niin, että mä joudun seuraavalla kerralla vielä jatkaa tätä ensimmäistä lukua. Mutta ehkä se ei ole niin vaarallista. No niin. Eli sananlaskut 8. Ja sieltä, nyt tässä siis puhuu viisaus. Huomatkaa, että nyt viisaus puhuu. Jumalan viisaus puhuu. Kuka tämä Jumalan viisaus on? Kohta se meille selviää. Sananlaskut 8. Ja 22 siitä eteenpäin. Herra omisti minut tiensä alussa, muinaisuudessa, ennen kuin hän oli tehnyt mitään. Kuka on tämä minä? Iankaikkisuudesta minä olen ollut, alusta asti ennen kuin maata olikaan, ennen kuin oli merten syvyyksiä, ennen runsasvetisiä lähteitä, synnyin minä. Ennen kuin vuoret upotettiin paikoilleen, ennen kukkuloita synnyin minä. Kun hän ei vielä ollut tehnyt maata eikä mantua, ei maanpiirin tomujen alkuakaan. Kun hän valmisti taivaat, minä olin siinä. Kun hän veti piirin syvyyden ylle, kun hän lujitti pilvet korkeudessa, kun syvyyden lähteet saivat voiman, kun hän asetti merelle sen rajat, etteivät ne vedet nousi korkeammalle, kun hän oli säätänyt. Kun hän vahvisti maan perustukset, silloin minä olin hänen rinnallaan uskottuna. Olin hänen ilonsa päivästä päivään ja iloitsin hänen edessään kaikin ajoin. Minä leikin hänen maanpiirinsä päällä ja ihastuksena ne olivat ihmislapset. Ja nyt lapset, kuulkaa minua. Autuaita ovat ne, jotka noudattavat minun teitäni. Eikö mahtavat jakeet? Herra Jeesus puhuu ennen kuin hän on tullut lihaksi maan päälle. Eli nyt me nähdään jo tässä, kuinka jumaluuden toinen persoona puhuu meille sanassa. Ja vielä mä haluan ottaa Jesajan kirjasta, luvusta, taisi olla 54. Jossain siellä nurkilla se ainakin, jos ei se ihan osu oikeaan. No ei se kyllä oikein, hetkinen. Tämä ihan tarkastaa nyt muistiinpanoista, kun en mä muista sitä.
Jesaja 43, 10 heitti. Jesaja 43. Täällä sanotaan näin. Te olette minun todistajieni. Eli 43 ja 10. Eli Jesaja 43 ja 10. Te olette minun todistajani, sanoo Herra. Te olette palvelijoitani, jotka olen valinnut, jotta tuntisitte minut ja uskoisitte minun ja uskoisitte minuun ja ymmärtäisitte, että minä se olen. Ja nyt huomaa, ennen minua ei ole syntynyt yhtään Jumalaa, eikä minun jälkeeni tule ketään. Jos sulla on vanha käännös, siellä sanotaan, ennen minua ei ole luotu yhtään Jumalaa, eikä minun jälkeeni tule ketään. Ja nyt mielenkiintoista kyllä, kun tässä käytetään tätä sanaa syntynyt tai luotu, jos sinulla on vanha käännös, niin siellä käytetään täysin samaa hebrean verbiä, jota käytetään siellä, kun muistatte, kun Jumala loi ihmisen, siis maan tomusta muovasi ihmisen. Tässä käytetään täysin samaa verbiä, jolla siis tarkoittaa jo olemassa olevan aineen muokkaamista tai muovaamista. Eli samanlailla, siis kun Jumala loi ihmisen, siis maan tomusta, me olemme tomua ja tomusta luotu, niin hän synnytti tai loi Jeesuksen itsestään. Hän ennen aikojen alkua synnyin minä, Jeesus sanoo. Miten tämä auttaa meitä nyt ymmärtämään sitä, että Jumala on jo ennen aikojen alkua valinnut meidät Kristuksessa? Mua itteni tämä ainakin helpottaa vähän ymmärtämään sitä, että ajassa tai siis tilanteessa, missä ei ole aikaa eikä paikkaa, kun kaikki on luotu Kristuksen kautta, Kristusta varten, niin hän on siis nähnyt ja tuntenut meidät, valinnut ja määrännyt meidät omiksi lapsikseen Kristuksen Jeesuksen kirkkauteen. Jo ennen kuin meitä oli, jo ennen kuin koko luomakuntaa on syntynyt. Haluan mennä Johanneksen evankeliumiin ja lukuun 1. Jakeesta 11 eteenpäin. Anteeksi, jakeesta 9 eteenpäin. Todellinen valo, joka valaisee jokaisen ihmisen, oli tulossa maailmaan. Maailmassa hän oli, ja maailma oli hänen kauttaan syntynyt, mutta maailma ei tuntenut häntä. Siis huomaa, koko maailma on syntynyt Jeesuksen kautta. Maailmassa hän oli, ja maailma oli hänen kauttaan syntynyt, mutta maailma ei tuntenut häntä. Hän tuli omaan maahansa, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Eli nyt me, jotka ollaan otettu vastaan Jeesuksen sanaa, niin Jumala on uudesti syntymisen kautta synnyttänyt meidät myös itsestään, oman henkensä kautta. Eli samalla lailla kuin Kristuskin on ennen aikojen alkua, ennen koko luomakuntaa, syntynyt isästä. Ja isästä hän on, Jeesus sanoi, että isästä minä olen tänne tullut, muistaakseni. Niin samalla lailla hän on nyt myös, siis Jeesus oli esikoinen. Hän oli esikoinen suuressa veljesjoukossa, niin kuin roomalaiskirjassa sanotaan. Ja nyt meidät on uudesti syntymän kautta myös synnytetty Jumalasta Jeesuksen veliksi ja sisariksi. Me emme ole esikoisia, mutta me olemme hänen veljeä ja sisariaan. Ja tämä auttaa ainakin minua jollain tavalla vajaavaisella ymmärryksellä näkemään jonkun vilahduksen siitä, että miten, missä meidän uskomme ja pelastuksemme perusta on. Meidän pelastuksemme perusta on siis Jumalan valinnassa, eikä meidän valinnassa. Muistatteko, mitä Jeesus sanoi opetuslapsilleen? Ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät.
Ja itseäni tämä ainakin helpottaa monessa suhteessa. Esimerkiksi sen tähden, että mä tiedän, minkälainen syntisäkki mä oon. Ja kun itse ei aina, että minun pelastus todella, se on riippuvainen Jumalasta ja hänen valinnastaan. Ei siitä, mitä minä olen, miten hyvin mä pärjään, miten vähän tai paljon mulla tulee lankeamisia, vaan se on mun pelastukseni perusta on Kristuksessa, jossa Jumala valitsi minut ja sinut jo ennen aikojen alkua, ennen koko luomakunnan syntymistä. Ja nyt tämä on semmoinen asia, mikä usein saattaa tuottaa meille ongelmia. Ihan järjellisiä pohdintoja, no hetkinen, mitä tämä tarkoittaa? Niin, että tarkoittaako tämä sitä, että me ei voida esimerkiksi menettää meidän pelastustamme? Ja semmoista oppia on meidän tehty myös, että koska meidät on ennalta valittu ja meidät on ennalta määrätty, niin me emme voi menettää pelastusta. Mutta samaan aikaan Raamattu on hyvin selvä siinä, että me voimme myös menettää meidän pelastuksemme. Hyviä esimerkkejä lähtee jo löytyy jo vanhasta testamentista. Muistakaa, Jumala valitsi sekä Saulin että Daavidin. Kummatkin kuninkaat oli Jumalan valitsemia ja voitelemia. Jumala antoi pyhän henkensä sekä Saulille että Daavidille, mutta Saul ei vaeltanut kutsunsa arvoisesti. Ja mitä Paavali sanoi efesolaisille nyt tässä heti tämän käytännöllisen osuuden, eli luvun 4 ensimmäisessä jakeessa. Minä, joka olen vankina Herran vuoksi, kehotan siis teitä vaeltamaan saamanne kutsumuksen arvoisesti. Minkä takia Paavali kehottaa tämän? Vaikka hän alussa sanoi, että te olette Jumalan valittuja ja määräämiä jo ennen luomakunnan alkua, jotta meille ei kävisi samalla lailla kuin Saulille. Että me eksyttäisiin synnin polulle, paadutettaisiin sydämemme ja jossain vaiheessa Herran henki meistä eroaisi. Ja tältä Paavali haluaa varjella seurakuntaa. Paavali haluaa muistuttaa siitä, että meidän täytyy vaeltaa sen kutsun arvoisesti, jonka me olemme saaneet. Paljon se kello on? Mä muutaman vielä sanan sanon. Nyt Paavali sanoo täällä jakeessa 22-23. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle, siis efesolaiskirjeeseen takaisin. 22-23. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä, hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Eli nyt Jeesus, jonka kautta kaikki on luotu, Jeesus, joka on esikoinen suuressa veljesjoukossa, hänet on asetettu seurakunnan pääksi. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Jumalan valtakunta, josta Jeesus tuli siis saarnaamaan maailmaa. Te muistatteko muuten, että ensimmäiset julistustyön sanat, jotka Jeesus julisti Matteuksessa ja olisiko Markuksessa, kummassa kertokaan, oli kääntykää, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Eli kun me puhumme seurakunnasta, ja siitä, että Jeesus on asettu seurakunnan pääksi, se tarkoittaa sitä, että Jumalan valtakunta on kuningaskunta. Se ei ole demokratia. Ja usein meillä, ajattelen, että varmaan erityisesti meillä länsimaissa, jossa me ollaan niin kyllästetty demokratialla ja demokraattisilla arvoilla ja ajattelumaailmalla, meidän on vaikea välillä ymmärtää sitä, että tämä ei koskaan ollut Jumalan hallintomuoto. Jumala on Jumalassa ja hänen valtakunnassaan on kuningaskunta. Ja se tarkoittaa siis käytännössä sitä, että Jeesus ei kulje meidän vierellä niin kuin koiraa kuljetetaan, vaan joko hän on meidän kuningas tai sitten me kuljetaan omia teitä, mutta välimuotoja ei ole. Ja meidän tulisi ymmärtää se myös meidän ensinnäkin henkilökohtaisessa elämässä, että Jeesus ei suostu olemaan millään muulla paikalla kuin kuninkaan paikalla. Ja myöskin seurakunnassa. Mä ajattelin ja mietin, että sanonko tätä, mutta ajattelin, että sanon nyt kuitenkin, koska tämä
sana oli mun sydämellä myös näistä jakeista jakaa, on se, että vaikka mä nyt olen hyvin nuori moniin teihin verrattuna ja mun kokemukseni seurakuntaelämästä on vielä lapsen kengissä moniin teistä verrattuna, niin tälläkin lyhyellä kokemuksella mä uskallan sanoa sen verran, että mun mielestä yksi suurimmista ongelmista meidän yksilö- ja seurakuntaelämissä on se, että Jeesuksen ei enää anneta olla kuningas. Hänet on siis lempattu pois kuninkaan paikalta ja sanottu, että me tiedämme paremmin. Meillä on katsokaas kaikki opukset ja oppikirjat, joilla me voidaan järjestää kokouksia ja saada ihmisiä paikalle. Meillä on parempia tapoja pyörittää tätä seurakuntatoimintaa kuin sinun alaisuudessa. Kuulostaa ehkä karulta, mutta tämä on minun kokemukseni siitä, mitä paljolti meidän seurakunnissa ja elämissä tänä päivänä on. Ja haluan sanoa todella nöyrällä sydämellä tämän, että en ajattele olevani itseni yhtään sen parempi. Mutta tiedän sen, että Jeesus ei koskaan suostu olemaan minun elämässä eikä yhdenkään teistä elämässä millään muulla kuin kuninkaan paikalla. Se, annatteko sen olla ja annanko minä olla hänen kuningas, on sitten toinen asia. Mutta muistakaamme siis se, että kun me luemme Paavalin kirjeitä ja kun me luemme näitä käskyjä ja kehotuksia, ne ovat Jumalan sanaa ja Jumala haluaa olla meidän kuninkaamme. Ei meidän, ymmärtäkää tämä oikein, nyt ei vierellä kulkija siis. Nyt ymmärrätte kontekstin oikeaksi. Hän ei suostu tulemaan alas kuninkaan paikalta.